testataan nyt tämäkin sitten. Saa nähdä. Nyt just ei sada, mutta sää on taas säännöstä aika mielenkiintoinen. Mutta ei ole edelleenkään ukko vedossa, niin testataan tosiaan. Voiko se olla tämä sitten? Hohoja. Sitten takas hotellilla testihommia. Mutta ensin ajetaan tämä umpikujan pätkä, kun mä en ole tätä vielä ajanut. Saas muutama uuden metrin tälle päivälle. Voi voi. Ai, nyt on tämäkin ajettu. Joo. Negatiivinen. Mutta ei se auto, kun ei tässä ole yhteensä parempi olo. Ei oikein niinku ruoka maistunut aamiaisella eikä... Eikä saanut oikein nuuttuakaan kunnolla. Saa nähdä. Melkein tekisi mieli sanoa, että nyt on DLS aika lähellä. Kello on 14.50 ja ulkona ei nyt just sadaa ja tulla niinku... Näkyy pieniä pätkiä asfalttiakin kuivaa niinku tossa. Mitä ihmettä. Anyway. Mulla on sit mä hotellihuone vielä muutaman minuutin ajan ja... Kai se pitää lähteä yrittämään, kun ei. Koronatestikin oli negatiivinen. Ukko ei oo kyllä iskussa ei yhtään. Ja... Yks mitä mä en sanonut aikaisemmalla videolla oli, että ne... Selkä ei tykkää mistään. Varsinkaan niinku sängyistä. Tässä oli aika hyvä sänky, tää oli yllättävän kova. Mutta niinku, en tiedä mikä mulla on tuolla alaselässä, että onko se niitä vanhoja välilevypullistuman jumia vai mitä. Mutta niin... Joku on siellä jummi, että ei pysty olemaan suorana. Ei pysty niinku seisomaan pitkiä aikoja pystyssä. Ja kävelykin on joskus vähän mitä sattuu. Pyöräilystä se ei oo pahemmin valitellut. Ja sitten mä oon löytynyt kotona hyvän nukkuma-asennon, missä mä nukun semmosella liian lyhyellä sohvalla, niin että mulla on sekä yläkroppa että alakroppa, niin jo pystyssä, että mä, tai pystyssä ja pystyssä, mutta mä oon vähän silleen koukussa. Siinä on ollut hyvä nukkua. Mutta se ei oikein onnistu täällä, ja sitten vaikka minkälaista, että mä leikon katkonasta on ollut, niin nyt tekin. Jaa. Mutta lähdetään nyt tonne lähtöpaikalle ainakin. Ihmettelemään. Ulkona hotellista kello on 15.00. Ei sada. Lähdetään polkaseen. Vaikka sinne Olympiastadionilta. Sehän on enää 4 tuntia 46 minuuttia aikaa siihen lähteä. Ei ruveta ylämäkiä täällä. Mennään vaikka tänne päin. Tästä mä kyllä ajoin eilen, mutta... Tää yrittää löytää jotakin semmoista, missä mä en ole hyvä. Käynyt sen matkan varrellakin. Saa nähdä, tuolla tulee taas kohta varmaan seuraavat sateet päälle. Siinä olisi Olympiastadioni. Jostain täältä kai se lähtö on sitten. Täällä viihtyisessä asfalttiviidakossa on meillä Einhill Terrace, jossa ei näy vielä pyöriä. Ei yhden yhtä. Missä liian ovat eteen ala edes auki vielä. Otsa pisääköön tähän terassi eteen ja ei se vieläkään ole auki, mutta siellä jotkut luimuilee jo. Lähtöön aikaa 3 tuntia 46 minuuttia ja vettä tihuuttaa. Tuo taas vähän näitä setuppeja. Mikaela ja Markon pyörät siinä, nuo on keveitä setuppeja. Ei ihan niin keveitä kuin... Ei ole ihan niin keviä tämä otsa kuin näin. Ei otsa silloin aikaan kerran. Se tänne saapui joku tyyppi varsinaisessa ajoasussakin näköjään. Näyttää hienolta. Joku on jalka... päässyt hyppäämään kuitenkin aidan yli. Että... Kyllä. Jalka nousee vielä tässä vaiheessa. Kyllä. Tälläkö sä lähdet ajamaan? Tota,
kyllä mä ajattelin käydä vaihtamassa vielä ennen starttia, kun tässä ahdistolla asun, niin minkälaisia rajoitteita sulla nyt on tänä vuonna? Eli monesko kerta sulla on ja... 8. kerta lähdössä ja 7. tai 8. kerta, niin automaattiset keinot oman sijainnin selvittämiseen on kielletty. Eli en saa käyttää GPS tai tavallaan navigointia, saa käyttää karttaa ja saa reittiviivu, mutta itse pitää selvittää missä on. Kyllä. Ja sitten ensi vuonna 9. kerta. Ensi vuonna 9. sitten en saa käyttää enää mitään. Polkupyörää saat käyttää kuitenkin. Lähden pyörän kanssa liikkeelle ja reitti pitää olla selvillä muistissa. Kyllä. Muistissa siinä vaiheessa. Eli ei mitään tielistoja, ei mitään karttoja, ei automaattisia keinoja tähän sijainnin selvittämiseen. Ja 10. kerta oli sitten, että siihen tulee joku ylimääräinen piste reitin varrella sitten. Kyllä, eli niin, että joka kontrollilla saa se niin kuin ylimääräisen pisteen, minkä kautta seuraavalle pitää ajaa. Kyllä. Eli jos vaikka olisi menossa Oulusta Kurikkaan, niin siinä voisi tulla sitten tietoa, että menee joko Kokkolan kautta tai mitä siinä toisin matkalla, Ylivieskan kautta. Ja sitten saisin tietää vasta siinä kohtaa, että ei voisi tavallaan kotona miettiä reittiä sillä tavalla loppuun asti siinä kohtaa. Ja silloinkaan ei saa käyttää mitään niitä automaattisia keinoja, eikä edes paperikarttoja. Ei mitään, vaan kyllä. Ihan täytyy pystyä suoriutumaan sitten näillä keinoilla. Kuulostaa hienolta. Joo. Lähes yhtä hienolta kuin tämä. Pistetään putiikki pystyyn. Kaikki leimasimet toimivat, että tuskin niitä on saatu kulutettua loppuun siellä siihen mennessä, kun saavutte. Morjesta. Mikä sun nimi oli? Vasa-osasta. Sehän jopa osuu ruutuun yllättävän hyvin. Luonnossa joku käteisikin. Se on sitten tämän näköinen tänä vuonna. Taas onkin mennyt leima. Joo. Leimakorttiin ne tai pääkaupunkiseudun keskusta sellaista, että riittää. Yleisö on paljon jo. Täällä ollaan rivissä ryhmäkuvaa varten. Paljonko meitä on nyt lähdössä? 48? 9? 8. Aika komeeta. Tuli lisää, kato Susanna tuli lisää. Niin tuli. Kaksi jäi pois ja yksi tuli lisää. Mä ymmärsin, että kolme jäi pois ja kaksi tuli lisää, mutta en tiedä sitten. Ehkä se kerrotaan meille vielä, mutta... Just nyt ei sadaa, mutta eiköhän sitä kohta taas. Kello on 19.36, eli meillä on vielä 10 minuuttia lähtöä aikaa. Muutama sekunti lähtöä. Ei, kun rivistä piti. Good luck! Thank you. Sinne ne menne. Hyvä. Oletko sitä itse ajaa pyörällä tähän? Ne tyypit lähtee ihan mihin sattuu. Katsotaan mitä tästä tulee.